Kiitos, kun päästiin tänne puhumaan. Kiva olla täällä ja itse asiassa meidän puhe tulee hyvään paikkaan, koska nämä tämän aamun puheet on pohjustanut tätä tosi kivasti. Ilkka Niiniluodolla ja Renne Pesosella olikin vähän sellaista kritiikkiä, mihin me puututaan kanssa tässä, millä tavalla tekoäly on aikaisemmin tutkittu. Ja Rennen puheessa ihan se viimeinen pointti, se, että kuinka ympäristö ja ruumis on oleellinen asia, niin tulee myös tässä meidän puheessa esiin. Ja totta kai myös tämä Panun äskeinen puhe oli tähän todella hyvä pohjustus. Eli meillä on vahva pohja nyt tälle meidän sinänsä äärimmäisen vaikealle, mutta mielenkiintoiselle kysymykselle. Eli me pohditaan siis, että mitä vaadittaisi, että kone voisi olla tietoinen tai että koneella olisi mieli. Ja kuten on tämän aamun aikana käynyt monen otteeseen selväksi, niin tämä itse kysymys on todella vaikea. Eli ei ole todellakaan selvää, että mitä me kysytään, kun me kysytään, että onko koneella tai voisiko koneella olla mieli. Eli me halutaan tässä meidän puheessa jonkun verran miettiä, että mitä vaadittaisiin, että voidaan sanoa, että jollakin on mieli. Eli toisin sanoen, kuten tässä olikin jo tämä vahva ja heikon tekoälyn käsitteet tuli äsken esiin, niin puhutaan siis vahvasta tekoälystä. Eli tämä meidän puhe ei käsittele ollenkaan sitä heikkoa tekoälyä tai koneoppimista. No sitten tietysti siitä heti seuraa kysymys, että mitä me voitaisiin ylipäätänsä havaita tai todentaa, että koneella on mieli. Ja kuten tämäkin jo tuli esiin, niin tulisiko sen olla ihmismielen kaltainen, ja jos niin, miksi? Ja tässä Turingin kuuluisassa paperissa, mikä tässä äsken Panu mainitsikin, niin hän itse asiassa kysyy tällaisen kysymyksen, että pitäisikö se mielen, tai siis tämän konemielen olla juuri aikuisen kaltainen? Että entä jos me pyrittäisikin kehittämään konemieli, joka olisi lapsen kaltainen? Ja tästä Turing ei puhu siitä, mutta mun mielestä olisi myös ihan järkevää kysyä, että pitäisikö sen, tai voisiko se esimerkiksi olla eläimen mielenkaltainen. Että tästäkin voi tulla tämmöinen pieni perspektiiviharha, jos halutaan välttämättä rakentaa aikuisen ihmisen kaltainen mieli. Eli tässä voidaan todeta, että nämä kysymykset konetietoisuudesta johtaa siis hyvin perinteisiin mielenfilosofian kysymyksiin. Eli jotta voitaisiin kysyä ylipäätänsä, että mitä vahvalla tekoälyllä tarkoitetaan, niin silloin täytyy vastata myös kysymyksiin, että mitä mielellä ylipäätänsä tarkoitetaan. Ja näitä tässä on tullutkin näitä käsitteitä jo pikkasen, mä en mene näihin sen tarkemmin. Eli kuten sanoin, niin tässä puhutaan nyt siis tästä vahvasta tekoälystä, eli ei tällaisesta koneoppimisesta, mistä oli tänään heti ensimmäisessä Anskun Anna-Mari Rusasen hienossa puheessa esimerkkejä. Ja tällaisella vahvalla tekoälyllä on tiettyjä ominaisuuksia, jotka sillä täytyy olla, jotta sitä vois sellaiseksi kutsua. Eli esimerkiksi sillä täytyisi olla jonkinlaisia intentionaalisia tiloja. Eli ei niin, että se on vain ulkoapäin ohjelmoitu toimimaan tietyllä tavalla, vaan sillä täytyisi olla jotakin, mitä voidaan jollakin tavalla kutsua intentionaalisuudeksi. Ja sen täytyisi olla myös autonominen ja adaptiivinen uusissa tilanteissa. Eli toisin kuin tämmöinen heikko äly, joka toimii vain siinä tietyssä toiminta-avaruudessa, tämän hieno sana, mihin se on ohjelmoitu. Ja voisi tällaisena niin kuin peukalosääntönä sanoa, että tällaisen konemielen tulisi pikemminkin kyetä käyttämään apuvälineitä kuin olla apuväline. Eli tämmöinen vahva tekoäly ei missään tapauksessa ole apuväline. Se on ihan erilainen rooli, mistä tässä on puhe. Ja tässä taustalla vaikuttaa tämmöinen ajattelu, että biologinen yksinvaltius. Eli me ajatellaan usein, että biologia on jotakin aivan mahtavaa, niin kuin toki onkin, ja ainoa tapa tuottaa mieli. Mutta itse asiassa eihän tähän ole mitään periaatteellisia syitä. Eli vaikka biologia ja evoluutio on ehdottomasti paras tapa tuottaa mieli, niin sinänsä siitä ei vielä seuraa, ettei mieltä voisi tuottaa muillakin tavoilla. Eli jos hyväksytään tämä tämmöinen monitoteutuvuusargumentti, multiple realizability-argumentti mielenfilosofiasta, niin silloin on johdonmukaista hyväksyä myös, että on mahdollista tuottaa mieli muillakin tavoilla kuin biologisella tavalla. Eikä sen
tarvitse välttämättä muistuttaa biologista organismia, eikä olla samanlaista evoluutiohistoriaa juuri kuin biologisilla olennoilla näin periaatteessa. Tässä en mä siis suinkaan väitä, että tällaista niin kuin olisi tapahtunut välttämättä, mutta tässä on kyse vain ihan tällaisesta teoreettisesta periaatteellisesta seikasta. No, sitten herää tämmöinen vastaväite, ainakin mulla heti tulee mieleen, että the body is the missing link for truly intelligent machines. Eli se, ihan mikä selkeästi puuttuu siltä tekoälyltä, mikä meillä ihmisillä on, mikä ihmismielellä on, on se ruumis, niin kuin tämä Ben Medlock on sanonut. Ja miten ruumiin voisi saada tietokoneelle? No, otetaan siihen avuksi tämmöinen mielenfilosofian teoria, mitä mä tässä nyt kutsun ruumiillisen mielen teoriaksi. Eli nyt käydään vähän läpi tätä mielenfilosofian puolta. Tässä ei puhuta vielä koneesta. Tässä harmaalla mä oon laittanut tämmöisen faktalaatikon tästä, missä on pikkasen vaan taustatietoja, että mitä tällä teorialla tarkoitetaan. Eli se on tämmöinen, mitä kutsutaan mielenfilosofian e-käänteeksi usein, tai ainakin mä itse kutsun, se tulee sanoista, jotka englanniksi alkaa e-llä, eli extended, embodied, embedded ja enacted, eli sitä, että se mieli on upotettu sinne luontoon, tai siis anteeksi, ympäristöön, ja se on ruumillinen, ja se käyttää ympäristön apuvälineitä, muodostuu vuorovaikutuksessa sen ympäristön kanssa, ja aktiivinen toiminta siinä ympäristössä on se, mikä muodostaa sen mielen. Ja tämmöiset kannat on juurikin tämän kognitivismin kritiikkiä, mistä oli tänään aikaisemmin puhetta. Ja yksi tärkeä kanta tässä taustalla on toi enaktivismi, mikä on tuolla keskellä, tuolla harmaassa boksissa, ja siinä erityisesti tämmöinen sensorimotorinen toiminta ympäristössä, ne sensorimotoriset loopit sen organismin ja ympäristön välillä, mitkä muodostaa sen kognition. Eli tällaisen teorian mukaan se on sen prosessin funktio, eli sen kognitiivisen toiminnan funktio, eli ei sen lokaatio, ei se, että se on pään sisällä, eikä se materia, eli ei välttämättä se, että se on biologista, joka määrittää, että voidaanko me kutsua jotain asiaa kognitiiviseksi vai ei. Ja tällaisessa teoriassa se mieli ei ole siis päässä, se ei ole siinä pelkästään siinä biologisessa toiminnassa, vaan muu ruumis ja ympäristö on keskeisesti mukana siinä sen kognition rakennuspohjassa. Ja tässä on erittäin tärkeä just tämä tämmöinen sensorimotorinen oppiminen ympäristöstä ja juuri sen organismin ja ympäristön välillä, eli ei niin, että se kognitio vaan passiivisesti vastaanottaa niitä ärsykkeitä sieltä, vaan se luo aktiivisesti sitä omaa ympäristöään. Ja mitä mieli on sitten tällaisen teorian mukaan? No, sitä on kuvattu tällaisella sanalla kuin sense making. Sitä on tosi vaikea kääntää suomeksi. Mä oon kääntänyt sen nyt tällaisella todella paljon hankalammalla termillä kuin englanniksi, eli merkityksellisyyttä tuottavaa toimintaa ympäristössä. Tämä ehkä kuvaa aika hyvin, että mistä tässä on kyse, mutta tämä ei ole niin kaunis ja tämmöinen yksiselitteinen kuin tämä englannin sense making. Eli se tarkoittaa sitä, että oliot luo omaan ympäristöönsä tai luo oman ympäristönsä niille merkitykselliseksi omalla toiminnallaan, omasta näkökulmastaan. Ja se tekee siitä jo valmiiksi tietoista. Että se, että mun ympäristö on mulle jonkunlainen, niin tarkoittaa sitä, että mä välitän siitä ympäristöstä, sillä on mulle merkitystä. Eli tällaisessa kannassa ei eroteta tietoisuutta ja kognitiota niin vahvasti kuin jossakin perinteisessä analyyttisessä mielenfilosofiassa. Ja esimerkiksi, jos tunnette mielenfilosofiaa, Chalmersin tämän tietoisuuden vaikea ongelma, hard problem, niin tällaisessa enaktivistisessa tai ruumillisen mielen kannassa tällainen kysymys ei ole niin relevantti. Eli se kognitiivinen olio tekee siis ympäristöstään merkityksellisen, eli makes sense, eli ihan tällaiset yksinkertaisetkin oliot, niin kuin esimerkiksi bakteeri, hakeutuu sokerin luokse ja välttää myrkyllisiä aineita. Ja tätä samaa hommaa, että se ympäristö ei ole yhdentekevä, vaan se on merkityksellinen
hakeudutaan hyvien asioiden luokse ja pois pahojen asioiden luota. Ja tällainen kognitiivinen toimija on autonominen agentti ja se on adaptiivinen, eli säätelee omia tilojansa ja hallitsee itseään. Ja sitten päästään takaisin tähän päivän aiheeseen tai tämän kollokvion aiheeseen. Eli millä tavalla tätä voisi nyt soveltaa, tätä ruumiillisen mielen teoriaa ja enaktivismia tähän tekoälyyn? No, on aika selvää, että siinä on tietysti kyseessä robotiikka. Eli mun mielestä ei ole nyt ehkä järkeä puhua tässä kohtaa tietokoneista, vaan on aivan selvää, että jos me otetaan tämä ruumiillisen mielen teoria tähän taustalle, niin me puhutaan roboteista. Tällaisessa robotiikassa on myös siis, ei ole enää kyse ollenkaan tällaisesta tekoälystä, mitä aikaisemmin jo tänään kritisoitiin, tätä GoFi-tyyppistä teoriaa, vaan ja siis tätä, että kognitio olisi symbolien manipulointia, vaan tilalle tulee siis pyrkimys luoda tällaisia autonomisia robotteja, joiden oppiminen ei perustu symbolien manipulointiin. Ja siinä edelläkävijänä on ollut muun muassa tämä Rodney Brooks, joka on pyrkinyt kehittämään tällaisia robotteja, jotka käyttää hyväksi ympäristöään, jotka aktiivisesti, se toiminta perustuu niiden aktiivisuuteen ja käyttäytymiseen, eikä siihen representaatioiden ja symbolien manipulointiin. Ja tällaisessa tilanteessa mehän huomataan, että tämä äskeinen teoria, minkä mä esittelin, eli tämä ruumiillinen mielien aktivismi, 4E-teoriat, voi olla todella hyödyllisiä tällaisessa robottien kehittelyssä. Ja toisaalta sitten taas, kun me kehitetään näitä robotteja, niin, tai okei, minä en kehitä niitä, mutta kun robottitutkijat kehittää niitä robotteja, niin se voi toimia myös koetinkivenä esimerkiksi tälle ruumiillisen mielen teorioille ja muillekin mielenteorioille. Siitä herää paljon kysymyksiä, ja esimerkiksi voidaan kysyä, että missä määrin tämän robottiruumiin tulee muistuttaa jonkun biologisen olion ruumista, vai olisiko se ihan erilainen. Okei, sitten olen vielä lisännyt tänne vielä kerran muistutuksen, että emme siis väitä, että tietoisia robotteja olisi tällä hetkellä olemassa. Sitten, koska otsikko niin sanoi, että mietimme tällaisia mahdollisia reunaehtoja, mitä tällaisen konemielen tulisi täyttää, ja mä, kuten tosiaan sanoin, niin tämä ruumiillisen mielen teoria on siihen hyvä lähtökohta, niin tähän ollaan koottu yhteen muutamia tällaisia juttuja, ja Valtteri pääsee sitten kohta puhumaan pikkasen käytännöllisemmin, käytännön esimerkkein joistakin näistä. Eli todella, kuten kävi esiin, sellaisella konemielellä täytyy olla ruumis. Eli se on aivan välttämätön asia, että on ruumis, että on näkökulma siihen maailmaan. Sen täytyy kyetä tuntemaan jonkinlaisia tuntemuksia. Eli sillä täytyy olla jonkunlainen merkitys. Nyt tämä tuntemussana on aika, voi olla vahvasti lataantunut. Tämä ei vielä tarkoita sitä, että täytyisi välttämättä olla juuri esimerkiksi samanlaisia tuntemuksia kuin meillä, mutta jonkunlainen perustavanlaatuinen jonkinlaisuus täytyy olla mukana. Ja täytyy olla käsitys tai tuntemus omasta itsestään, eli jonkunlainen käsitys siitä, että on jonkunlainen toimija, agentti. Ja kyky erottaa itsensä siitä muusta ympäristöstä ja muista olioista, toimia adaptiivisesti siinä ympäristössä, kenties olla myös jonkunlainen tämmöinen omistava suhde omaan ruumiiseensa. Sitten täällä on laitettu sosiaalisuus, kulttuurisuus. Näistä monet tutkijat on hieman eri mieltä, jotkut korostaa niitä hirveästi. Mä oon sitä mieltä, että kun ihmisiä tutkitaan, niin sosiaalisuus ja kulttuuri on äärimmäisen tärkeitä asioita. Kun puhutaan konemielestä, niin totta kai tämä menee aika spekulatiiviseksi, mutta jos jatketaan tällä linjalla, niin nämä olisi varmasti myös asioita, jotka ehdottomasti tulee ottaa huomioon. Ja sitten näiden kanssa tietysti täytyy aina muistaa, että meidän oma näkökulma on hyvin ihmiskeskeinen ja värittynyt, ja me saatetaan asettaa konemielelle jotakin sellaisia vaatimuksia, jotka vaan tulee tästä meidän omasta värittyneestä näkökulmasta. Okei, tässä vaiheessa annan puheenvuoron Valtterille. Kiitos. Hei vaan kaikki. Se, mitä Pia äsken siis teki lyhyesti kerrottuna, niin
kuvasi syitä, minkä takia kannattaisi miettiä ruumiillisen mielen viitekehyksestä kysymystä, missä seuraa se, että pitää kannattaa robotiikkaa. Ja nyt tässä viimeisessä on kuvaa niitä tehtyjä tai asioita, mitä ajatellaan, että miten, mitä robotilla pitäisi olla, että sillä voisi jollain tavalla, että sille voisi attribuoida mielen. Mun osuuteni ei ole millään tavalla argumentatiivinen. Sen sijaan mä haluan kuvata, mitä nykyisessä robottitutkimuksessa on tehty. Ihan niin kuin viimeisen, en kaikkea missään nimessä, vaan muutamia ideoita viimeisen 5 vuoden ajalta. Ja ihan mä lopetan sitten sen jälkeen, mä käyn läpi vähän sen nopeasti, mitä siellä on tehty, liittyy tähän viimeisen diaan. On luontavaa olettaa, että kun ihmiset kehittää robotteja, niin ei mieti ruumillisen mielen teorioita, vaan ne on kiinnostunut robotiikasta. Ja yksi, mikä siellä on, niin on taustalla, on nimenomaan tämä Piin aikaisemmin viittaama Turingin lainaus Turingilta, että mitä jos lähdettäisiin kehittämään tämmöisen aikuisen ihmisen mielen sijasta jonkunnäköisen lapsen mieltä. Ongelma tässä on, jos katsoo, täällä on IQ-robotti, sen on tarkoitus vastata noin 3,5-vuotiaista lasta, se on metrin mittainen. Sillä on 4000 pistettä, kosketuspistettä, 53 eri lihasta muistuttavaa effektoria ja niin edelleen. Ylipäätänsä koko tämän ohjelmointi on äärimmäisen vaikeaa, ja sitä ei pysty ohjelmaan millään tavalla järkevästi niin, että se näyttäisi, että sillä olisi mieli. Ja Turingin idea siitä, että miten mieli, että ohjelmoitaisiin lapsen mieli, tuntuu olevan täysin mahdoton. Jos miettii tätä pientä lasta täällä, se tekee nyt hirveän paljon. Se, että se pystyy kurottamaan esinettä tuolla, sen on pitänyt oppia hallitsemaan kehoa, sen on pitänyt oppia koordinoimaan silmää ja käden liikkeitä samaan suuntaan. Sen pitää ymmärtää, että sen edessä on objekti, mitä se tavoittelee ja niin edelleen. Ja se, mitä me oikeastaan me väitetään, tai mitä robotiikasta tuntuu tätkin ajattelemaan, on se, että Turing ei mennyt tarpeeksi pitkälle. Sen sijaan, että me kehittäisi ohjelmoitus lapsen kieli, meidän pitää katsoa, että miten tämä pieni lapsi on päässyt tähän tilanteeseen. Eli meidän pitää miettiä, miten me aletaan opettamaan robotteja, kuten lapset oppii. Ja no tässä seuraava kysymys, miten lapset oppii. Hyvin yksinkertaisesti yleinen ajatus on se, että lapset kokeilee hirveän paljon, ne oppii tietoja ja taitoja, ne tutkii, testaa, laittaa multaa suuhun ja hajottaa palikoita edessään. Ja tehdessään kaikkea tätä, ne kokeilee, miten ympäristö reagoi niiden omiin toimintoihin. Ja kun mietitään, mikä tätä toimintaa ohjaa, lapset ovat uteliaita, niin puhutaan usein sisäisistä motivaatioista. Tämä termi sisäiset motivaatiot, intrinsic motivations, alun perin kehittiin 50-luvulla selittämään eläinten käytöstä, selkeä 60-luvulla ihmisten käytöstä, 80-luvulla löytyi neuraalisia korrelaatteja, 90-luvulla kehitetty komputationaalisia malleja, miten sitä voitaisiin ymmärtää. Keskeinen ajatus sisäisissä motivaatioissa on se, että eläimillä, pienillä lapsilla, ihmisillä, kaikilla on jotain, mikä motivoi toimimaan tietyllä tavalla, jopa niin paljon, että esimerkiksi rotat, millä antaa ruokaa tai uusi esine, niin joku ohjaa ne menemään sen esineen luo ruoan sijasta. Ja se, mikä on keskeisimpi, voimakkaampi, tämän tyyppisiä sisäisiä motivaatioita, on ärsykkeinen toiminnan uutuus ja yllätyksellisyys. Ja sitten se vielä, että mikä tahansa organismi on, niin se pystyy vaikuttamaan ympäristöön jollain tavalla. Niin kuin tuossa on sanottu tai näkyykin tuossa, niin nämä vielä usein jaotellaan kahteen luokkaan, toisaalta tietopohjaisiin, eli kun tulee uusi esine, antaa esimerkiksi pieni lapselle punainen palikka eteen, se leikki sen kanssa on hirveän iloinen, hetken kun tuossa pois, pieni tauko, antaa punainen palikka, sininen palikka, niin lapsi menee sinisen palikan luokse, koska se sininen palikka on lapselle uusi. Toisaalta taas, ennakointivirheet ei mennyt nyt turhaa tässä, ja myöskin taitopohjaisiin. Eli silloin, kun lapsi oppii tekemään jotain asiaa, mikä on kiva, miehettävä, se haluaa jatkaa sitä toimintaa niin kauan, kunnes se jollain tavalla muuttuu aika hyväksi siinä. Ja idea on vaan se, että lapsi on hirveän utelias, se haluaa tutkia, tarkastella asioita, ja sitä ohjaa jonkunnäköinen uteliaisuus yleisesti ymmärrettynä. No nämä samat asiat
on otettu käyttöön kehitys, mitä mä kutsun nyt kehitysrobotiikaksi, developmental robotics. Edelleen se on robotiikkaa keskiössä on ruumissa sensorimotoriset kyvyt, mutta koska lähtötilanne on sellainen, missä on pieni lapsi, joka ei tiedä yhtään mitään, niin tässä alassa tutkijat välttää robotin kehon määrittelemistä, eli ne ei anneta ohjeita sille, että tältä vaan liikuttamalla käsi menee tonne, tältä liikuttamalla käsi menee tänne. Me annetaan vaan niin kuin itse asiassa lähtötilanteessa robotilla antaa, niin se valitsee kaikista mahdollisista tilanteista, missä hänen kätensä esimerkiksi voi olla, niin sattumanvaraisesti vain jonkun. Kaikki toiminta robottikin alus on hyvin sattumanvaraista. Ja sen toimintaa, kun se alkaa sitten toimii jollain tavalla, niin sitä ohjaa jonkunnäköinen ajatus, mikä tavallaan ajatellaan, että se tyydyttäisi sen, mitä tässä kohtaa on niin formalisoitu jonkunnäköinen uteliaisuus. Esimerkiksi vaikka se, että kun se oppii tekemään tämmöisiä asioita, se laitetaan tiettyjä palikoita eteen, niin se pyrkii tekemään sen tyyppisiä liikkeen, mikä vie sitä palikan luo, että se osuu siihen palikkaan. Hyvin yksi se on ajatus siitä, katsotaan miten lapset on oppinut, ja se yrittää jollain tavalla löytää saa jotain vastaavan tyyppisiä funktioita implementoida robotteihin. Ne on hyvin monimutkaisia, tai niitä on monenlaisia riippuen tilanteesta. Tuo lähtötilanne yleisesti. Se, mitä se käytännössä on, minulla on muutamia esimerkkejä tässä. Ensimmäinen on se, meillä on tässä Alderadon Neo-robotti, jolla on toistaan kaksi asiaa tehtäväksi. Sillä on käsi, mitä se liikuttaa sattumanvaraisesti, ja sillä on katse, mikä menee myöskin jossain määrin alun perin sattumanvaraisesti. Aina kun katseeseen osuu, tämä robotti on tässä jonkunnäköinen merkki, aina kun se osuu siihen merkkiin, saa ikään kuin tämmöisen bonuspisteen samalla tavalla kuin dopaminireseptorit antaa ihmisille, ja nyt sä näit jotain tärkeää, ja tietynlaiset yhteydet vahvistuu. Ja sitä kun se tekee, tämä robotti teki sitä 3 tuntia 20 minuuttia muistaakseni, te näette siinä käsi liikkuu, katse menee väliin vähän minne sattuu, niin tämä loppu kesken, niin jossain vaiheessa sen robotin pää menee aivan niin kuin väärin suuntiin. Mut noin 3 tunnin jälkeen se osuu aika hyvin. Mitä ne opettu robotille? Kaikki on täysin niin kuin itseohjautuvaa. Lopputulos on se, että 3 tunnin 20 minuutin harjoittelun jälkeen sen, mitä robotti tekee, niin se pystyy konnoimaan, seuraamaan katsellaan aina kättä siellä, missä se on. Eikä täsmälleen samantyyppinen asia, mitä tapahtuu lapsella, sama funktio, mitä lapsi tekee noin muutaman kuukauden ikäisenä. Toinen sama ryhmä, robotti. Tässä kohtaa robotti on oppinut asiat, ja robotilla on opetettu, että se pystyy tarttumaan esineisiin. Ja sille opettu mitään, mutta robotilla on annettu vain esineitä käteen ja opettu, että se on tavallaan utelias, se on oppinut sinne, se on hajotellut sitä esineitä niin hyvin pitkään, se on automaattisesti itse oppinut jossain vaiheessa tarttumaan sen esineeseen. Se on itse luonut tämän tarttumisfunktion, tarkoitukseksikaan olen tehnyt, kun se on tehnyt käsillä tätä ja liikuttanut kättä. Ja se, mikä se on kaikkein mielenkiintoista mun mielestä, jos katsotaan tämän loppuun, niin kun sille tuodaan palikka siihen eteen, eli palikka on yleensä edessä, kun sille ollaan tuomassa palikka eteen, niin silloin on selkeä tavoite, se seuraa sitä robotin noimiten hoitajaa. Ja, eli silloin on selkeä tavoite, se haluaa tarttua tuohon juttuun, ja se sisäiset tilat ohjaa se, että haluaa tarttua tuohon palikkaan jollain tavalla. Mutta se, mikä tässä on hirveän jännä juttu, lapset tekee tätä 6-kuukautisena ihan sujuvasti. 8-kuukautisena lapset lopettaa tuon tekemisen, jos ne tietää, ylettyykö ne palikkaa vai ei. Jos ne ei ylety, ne ei tee sitä, jos ei ole vanhempia ihmisiä läsnä, jotka pystyy auttamaan. Jos on läsnä vanhempia ihmisiä, ne saa feedbackia hyvää, että nyt kannattaa huutaa tai tehdä näin kurottaa, ja sitä kautta joku heille tuntematonkin aikuinen ihminen tulee auttaa niitä. Ja tätä pidetään yhtenä esiaskeleena siihen, että lapset oppii osoittamaan vanhemmille, että hei, nyt tuolla on kello, tai mä haluan ton. Ehkä ensin ne kurottaa, ja myöhemmin sitten tulee tämmöinen niin kuin sosiaalisen toiminnan muoto. Ja nyt
se, mitä tämä tekee, on automaattisesti kehittänyt ilmaisesta ohjelmoitu niin samantyyppisen ensiaskeleen tässä. Kolmas esimerkki vielä, mitä on tehty. Täällä on robotti, millä on tietty alue, missä on tietty määrä esineitä. Ja sen esineet vaihtelee kaiken niin koko ajan. Se, mitä se robotti tekee, noin menemään, niin se on valittu sinun ääni. Se, mitä se tekee käytännössä vaan, niin se liikuttaa tuota juttua tuossa alueessa muistaakseni viikon verran. Se ei tee mitään muuta kuin liikuttaa ja katsoa, mitä seuraavaksi se liikuttaa, mitä tapahtuu palikoille ja niin edelleen. Nyt se hieno juttu tässä, kun se on viikon verran oppinut näitä asioita, niin kun sillä annetaan tehtäväksi siirtää tämä palikka täältä tonne, niin tässä tapauksessa, missä on implementoitu, se ei vaan lähde siirtää sitä, vaan se miettii skenaarioita, että kun se liikuttaa kättä jollain tavalla, mitä siitä seuraa, ja valitsee niistä sen toivotun lopputuloksen. Eikä niin kuin näette tässä nyt, ja taas ikään kuin ääntä, täällä se miettii, mitä tulee tapahtumaan, se luo hirveän määrä erilaisia ennusteita, ja kun se löytää niistä sen kaikkein suotuisimman, niin se valitsee sen. Ja tällaisella tavalla se pystyy myöskin välttämään muun muassa esteitä, mitä sille aikaisemmin opetettu. Eikö se voi antaa, että este, siirrä palikka täältä tänne, ja se pystyy kiertämään sen ilman sitä koskaan opetettua. Eikö se oppii ikään kuin uuden taidon, välttää esteitä. Nyt jos mennään tähän viimeisen dian, mitä oli tai vähän muutettuna sitä, niin tässä ruumisen mielen teoriassa ensinnäkin ruumista korostettiin, piti olla kyky erottaa itsensä ympäristöä ja muista olioista. Tämä on sellainen asia, mitä robotit pystyy tekemään tämmöistä hyvin yksinkertaisella tavalla jo. Ne pystyy erottaa, missä menee niitä omaa käsiin, missä on objekti, mitä pitää siirtää. Ne on myöskin, tässä me ei käyty niin paljon, tai mä en näkynyt sitä, ne on myöskin sillä tavalla, on autonomisia agentteja, että ne pystyy valitsemaan tavoitteensa itse ja ne pystyy valitsemaan parhaat päämäärät niiden tavoitteiden saavuttamiseen. Ja ne on adaptiivisia sillä tavalla, että esimerkiksi tämä robotti, joka yritti saada käsisilmäkoordinaation kuntoon, niin sama robotti, kun sen käteen aiheuttiin tavallaan kentysti vammaa, että se ei liikkunut enää siltä, kun sen mitä piti, niin sen toiminta heikkeni huomattavan paljon, mutta jonkun ajan kuluttua se palautui taas normaaliksi. Ehkä ne adaptoituu erilaisiin tilanteisiin. Ja viimeisenä, mitä äsken nähtiin, niin suoraan sensorimotoristen kontingenssien oppiminen on se, mitä on tuossa lehdottomasti tapahtuu. Eikä tämä robotti tietää, että tavoilla, mitä hän toimii, niin mitä niiden seurauksia tulee, ja valitsee tosiaan päämäärä sen mukaisesti. Ehkä näiden kriteereiden mukaan näyttää, että itse asiassa tämän tyyppinen robotiikka, mitä tätkällä on kehitetty, sopii aika hyvin ruumiillisen mielen teoriaan, ja tietyllä tavalla voisi ajatella, että jonkunnäköisiä mieltä siellä voisi alkaa löytyä. Lyhyesti lopuksi jonkunnäköinen pieni yhteenveto. Kuten Pi sanoi, tarkastelun mielenterveys ei ole perinteisesti syytä, mikä estäisi ei-biologisen mielen kehittymisen. Ruumiillisen mielen viitekehys korostaa, kun mieli muodostuu aktiivisessa vuorovaikutuksessa organismin ja sen ympäristön välillä. Ja tässä olentaisi nimenomaan jonkunlainen autonomisuus ja adaptiivisuus. Nyt jos me katsotaan, mitä on tapahtunut kehityspsykologian inspiroimassa, mitä me kutsutaan kehitysrobotiikassa, niin monia tämmöisiä yksittäisiä pienen lapsen adaptiivisia ja autonomisia toimintoja pystytään jo toteuttamaan. Ne on vainostaan vain yksittäisiä, niitä ei laitu ikään kuin vielä yhteen. Mutta sikäli kun ne pystyisi laittaa yhteen, ja varmaan vaaditaan aika paljon muutakin, niin tietyllä tavalla Turingin idea pienen lapsen mielen mallintamisesta ja se ehkä myöhemmin aikuisen ihmisen mallintamisesta ei ole välttämättä niin kaukana kuin joskus on ajateltu. Kiitos. Kiitos. Okei, kymmenisen minuuttia sitten ja täällä useita käsiä ja nousi pystyyn. Otetaan sieltä keskeltä ensin. Joo, kiitos esityksestä. Mulla tuli semmoinen mieleen, että kun esitetään, että tällainen tietty ruumillisuus olisi vaadittu, mahdollisesti vaadittu ominaisuus tietoisen tekoälyn tai tietoisen robotin saavuttamiseksi, niin tällainen ajatuskokeena, että olisiko se sama
lopputulos mahdollista saada, jos se keho olisi niin kuin simuloitu jossakin tietokone-simulaatiossa. Olettaen, että se simulaatio olisi tarpeeksi niin kuin tarkasti todellisuutta mallintava. Eli tällöin meillä olisi tämmöinen reaalisesti kehoa vailla oleva robotti tai tekoäly oikeastaan, mutta joka kuitenkin saisi ehkä tällaiset niin kuin kehollisuuden hyödyt. Siis tarkoitatko tällaista niin kuin brain in a vat-tyyppistä, joka saisi niin kuin niitä ärsykkeitä? No, niin kuin siitä mukaan vähän niin kuin semmoista, joo, kyllä. No, tämä ruumiillisen mielen teoria on aika yksiselitteinen tuossa, että semmoinen ei käy. Että sen ruumiin täytyy olla ihan niin kuin, fyysisesti siinä ympäristössä, eli se todella vaaditaan ihan oikeasti ne sensorimotoriset kontingenssit ja se, että todella ollaan siis siinä ympäristössä, ja se todella on fyysinen se ruumis, ja se vuorovaikutus tapahtuu. Että se, että jos niitä rupesi tietokoneella vaan niin kuin jollain tavalla jäljittelemään, niin se, että siitä jäljittelystä tulisi tarpeeksi samanlaista, niin vaatisi itse asiassa sitä fyysistä niin kuin kanssakäymistä. Että mä oon sitä mieltä, että tommoinen brain in a vat-tyyppinen simulaatio ei ole yksinkertaisesti mahdollista, koska jotta me tehtäisiin siitä toimivaa, niin se itse asiassa vaatisi jo sen maailman ja sen ruumiin. Tässä kohtaa nopeasti me toimitaan keskenämme vähän eri viitekehyksissä, ja mä sitten taas sen ajattelen yhtään noin vahvasti. Mutta olennainen asia ehkä tässä on se, että jos katsotaan niin kuin robotiikkaa, tai just tämmöistä kehitysrobotiikkaa, niin sitä itse asiassa tapahtuu huomattavan paljon tuolla tavalla, mitä sä kuvailit. Eli siellä aika monesti ensin kehitetään joku tehtävä ja simuloidaan sitä siellä, ja sen jälkeen, jos se tuntuu simulaatiossa jollain tavalla, niin kuin, että se voisi olla mahdollinen, niin vasta siinä vaiheessa se toteutetaan käytännön niin kuin maailmassa tuollaisen robotin kanssa, mitä tuossa esimerkiksi näytettiin. Eikä siellä huomattava määrä, ne robotit on vahvi, ne on keinoja, robotteja käytetään siellä vahvistamaan sitä käsitystä, mikä on muodostunut simulaatiossa. Että siellä robotiikan suhteen kyllä niin ne ehdottomasti on sitä mieltä, mitä sinäkin esitit, että se olisi mahdollista. Eli kaksi vastausta. Kyllä. Kaksi mielipidettä. Seuraavasti, Jaana. Moikka. Kysymykseni koskee tuota viimeistä robotteja, jota Valtteri esitteli. Eli siellä oli se, sanotaan no, vaikka käsi, joka heilui siellä tässä näin, niin mikä silloin oltiin alun pitäen ohjelmoitu motivaatioksi, tiedäksi? Oliko sillä mitään, tai siis pakko sillä joku päämäärä oli niin kuin pyrkiä tekemään jotain, kun se siellä kerran liikkui? Niin. Joo, se kiitos. Se motivaatio oli yksinkertaisesti liikuttaa noita esineitä. Eikä siis se sai palkinto, täällä ei nyt sitä ei näin, mutta jossain täällä oli kamera, mikä kuvasi sitä, niin kuin, mitä siellä tapahtuu. Ja alun perin nuo käden liikkeet ne lähti täysin niin kuin sattumanvaraisesti. Ja aina kun se osui johonkin niin että se joku näistä pikseleistä, täynnä vastasi pikseleisiä, niin kun ne liikkuu, niin se tavallaan se sai sitten signaali, että tämä on hyvä asia, tee tätä lisää. Ja niin sitten sitä vaihdettiin, välissä oli muutama esine, välissä oli parhaimmillaan 20 esinettä siellä. Ja ihan vaan se, että se oppi liikuttamalla niin, että se pystyi tuolla, tai näitä kättä liikuttamalla, ja se itse asiassa on vielä aika monimutkainen käsi, tuossa näkee, että siinä on ikään kuin pihdit, niin se on jollain tavalla niitä liikuttamalla, niin se motivoi sitä, ja sitä kautta se oppi oman käden hallintaa sitten, ja niitä asioita, mitä se teki, muuttui ikään kuin hallituiksi. Ja se on se, niin. Joo, Visa Kurki Helsingin yliopistosta. Hei, kiitos kiinnostavasta esityksestä. Kysyisin vähän niin kuin ehkä vastakkaisen kysymyksen, mitä tuossa eka kysymys oli. Mietin sitä, että mitä jos me jollain tavalla ihmisaivoja ruvetaan simuloimaan. Niin tietysti sitä aina lehdissä lukee välitästä, että ladataan tietoisuus nettiin, mikä kuulostaa aika omastani huvittavalta. Mutta sitten tavallaan, miten sitten tällainen, että periaatteessa meillä robotti simuloi ihmisaivoja, niin periaatteessa jos toi monitoteutuvuus on totta, niin silloinhan se voisi tuottaa tietoisuutta. Ko? No toi on tietysti
tai että millä tavalla pystyttäisiin siis rakentamaan ei-biologiset aivot, ja jos rakennettaisiin vain siis aivot, jotka toimii ihan täsmälleen samalla tavalla, mutta vaan niin kuin jostain eri materiaasta, niin miksi ei? Mutta no, silloin me voitaisiin varmaan sanoa, että ne on aivot, eli ehkä tätä kysymystä pitäisi vähän, tai sitten herää aika paljon lisäkysymyksiä. Niin, mutta kaikki se toiminta, kaikki hormonaalinen toiminta, siihen tietysti pelkät aivot ei ole mitään, se vaatii tietysti sen muun ruumiin ja kaikki, miten koko siis keskushermosto ja kaikki toimii, että se on niin älyttömän monimutkainen systeemi, mutta siis jos se jollakin tavalla pystyttäisiin rakentamaan jostain muusta rakennusaineesta, se toimisi täsmälleen samalla tavalla, niin totta kai mä oon sitä mieltä, että ei siinä olisi mitään ongelmaa sitten, mutta siis se on vaan äärimmäisen, tai siis hyvin, hyvin vaikea tehtävä. Mua kiinnostaa, missä määrin te olette nyt sitoutuneita tähän 4E:n kognitioteoriaan, koska mä nyt kuulen sitä, että sanoitte, että jos se nyt olisi tällainen, niin sillä olisi ikään kuin jonkinlainen mieli. Eli onko tämä sitoutuminen nyt sitä luokkaa, että jonkinlaista älykkyyttä tämä ruumiillinen mieli kyllä niin kuin on, ja meillä ehkä sellainen on, ja monilla muillakin, ja koneellakin ehkä voisi olla, vai onko se sitoutuminen nyt sitä, että te olette sitoutunut siihen, että sellainen niin kuin muutkin ihmisen toiminnot, esimerkiksi joku niin kuin korkeamman tason kognitio, voidaan tällä samalla teorialla selittää tai saavuttaa. Ja nämä on minusta niin kuin kaksi eri teesiä, joista toinen mun mielestä on aika uskottava ja toinen on tosi epäuskottava. Niin osaatteko te vähän selventää tätä kantaanne nyt, että missä määrin te ajattelette ja olette sitoutunut tämän, että mitä tämä teoria tekee? No varmaan yksi keskeinen, piivo voi kohta jatkaa, mutta yksi keskeinen asia, miksi me myöskin esitetään asiaa tällä tavalla, on se, että pii on yleisesti sitoutunut monella tavalla ja ajattelee 4E tai ruumiillisen mielen teorian ja viitekehyksen olevan niin kuin tosi, ja mä olen paljon skeptisempi sen suhteen. Eli mä olen sitä tässä katsoin, että jos me hyväksytään se niin kuin lähtökohdaksi tietyllä tavalla, se tuntuu olevan niin kuin tuntuu, että se on ehkä niin kuin myöskin ehkä hyödyllinen tapa ymmärtää esimerkiksi niin kuin robotiikkaa, ja se on hyödyllinen ymmärtää oppimista, koska oppiminen on dynaaminen prosessi, ottaa aikaa, ja sitten taas yleensä tämmöinen GoFi-tyyppinen, niin siinä, se oppimisen rooli on siinä aika pieni. Se selittää, miksi meillä on eri, tämmöinen niin kuin vähän, tämmöinen ilmaisut on tässä vähän erilaisia. Mä en välttämättä sanoisi itse, että siellä välttämättä tulee suoraan niin kuin mieli heti tai sillä tavalla, mutta lisänä pitää sanoa myöskin se, että se mitä niin kun mä oon ymmärtänyt 4E tai ruumiista mielestä, niin se ei ole pelkästään tämmöisiä yksittäisiä asioita, siksi se viimeisessä kuvattiin niin yksittäisiä toimintoja, vaan siinä on myöskin, ne tapahtuu jonkunnäköisessä yhteydessä, siinä on homeostaasi, pyritään ylläpitämään tiettyä tilannetta, ja tätä ei missään kohtaa myöskään esimerkiksi roboteilla vielä niin kun semmoista tietynlaista mentaalisen tilojen tai mielen niin kuin toimintojen ykseyttä, niin ei missään kohtaa tässä vielä niin kuin haettu. Ja se voi, eikä, mun pointti on se, että me ei ole ainakaan sitouduttu kumpikaan mun nähdäkseni minkäännäköiseen semmoiseen atomismiin, että nämä suoraan yhteen laitettuna, niin siitä seuraa mieli, vaan sillä tavalla se voi olla joku muu asia, mikä tuo ne yhteen, mihin ne sitten sijoitetaan. Mä sanon vaan siitä ihan nopeasti, että nämä 4E-kannathan on tosiaan tosi hyviä, niin kuin tai sä et ehkä sanonut suoraan näin, mutta joka tapauksessa ne on kehitetty alun perin siis tämmöisen perustavan tasoisen mielen kognition selittämiseen, ja siinä ne toimii aika hyvin varmaan, niin kuin monet voi olla siitä samaa mieltä, mutta sitten herää tosiaan tämä kysymys, minkä sä esitit, että miten sitten tämmöiset korkeamman tason kognitiiviset toiminnot. No siitä on erilaisia teorioita enaktivistien keskuudessa, ja niitä myös on selitetty kyllä enaktivistisen keinoin, esimerkiksi vaikka sosiaalisuus tulee siellä yhdeksi sellaisesta esimerkiksi, mutta siitä ei tarvitse välttämättä edes olla samaa mieltä. Esimerkiksi vaikka Hutto, joka on tämmöinen aika kuuluisa enaktivisti, hän kieltää kokonaan representaatiot, mutta mä oon esimerkiksi sitä mieltä, että totta kai voidaan, jos puhutaan esimerkiksi kielestä ja korkeamman tason kognitiivisista kyvyistä, niin niitä voidaan ehkä selittää jollakin eri tavalla paremmin kuin näillä. Mutta joo, tosiaan niin kuin Valtteri tuossa sanoi, niin mä oon hyvin sitoutunut näihin e-kantoihin kyllä, ja mun mielestä ne selittää todella hyvin semmoisen niin kuin perustason kognition, ja no mun mieli on kyllä, tai mielestä kyllä myös muita asioita voidaan selittää, mutta ennen kaikkea just semmoista ihan perusminimaalista mieltä, mitä me sillä käsitetään. Viimeinen hyvin.
Okei, no Piitossa just aloittikin tämän kuuluisan hatto, että myin keissin purkamisen. Eli ihan lyhyesti, hatto, mä olen samalla siihen kognitivismin kriitiikkiin. Hatton ja Mainin kantahan on se, että ne kaksi perusongelmaa on ne kognitivismin kaksi peruspilaria heidän mielestään, komputationalismi ja representationalismi. Ja nyt mä kysyisin just nimenomaan sitä, että mitä mieltä olette tästä representaatioasiasta? Että josko tarvitaanko sisäisiä representaatioita ikään kuin kognitiivisen järjestelmän sisäisinä tiloina, jos me selitetään monimutkaisen vahvasti autonomisen tekoälyjärjestelmän toimintaa tai ihmisen toimintaa? No mä sanon nopeasti, Pio varmaan eri mieltä. Muusi riippuu aika paljon siitä, että mitä tarvitaan representaatiolla. Että semmoinen hyvin vahva semmoinen, mitä just Kofais on, niin ehkä se tuntuu liian voimakkaalta, mutta niin kuin tiedän, niin representaatio on hyvin. Mikä tahansa voi tehdä tavallaan representaatio, että se voi vääntyä niin monen, että joissain tilanteissa mä en näe sitä kritiikkiä aiheellisena, mitä niin kuin esitetty representaationismia vastaan. No ehkä mä voisin sanoa sen, mitä mä sanoin siis äsken, että jos me toteutettaisiin tämä, mitä inaktivismi sanoo niin kuin robottien suhteen, mitä Valtteri tässä lopuksi antoi näitä esimerkkejä, että jotkut jo toteutuu, että tämmöinen lapsen mieli, me pystyttäisiin toteuttamaan se roboteilla, niin mun mielestä, ja sitten, että siinä ei olisi niitä representaatioita, eli tämmöinen basic mind, mitä tämä Hutto ja Myin käyttää, niin mun mielestä silloin voidaan sanoa, että siinä on jonkun näköinen mieli mukana, eli että siihen ei vaadittaisi niitä representaatioita. Mutta sitten totta kai me representaatioit en ehdottomasti väitä, etteikö ne tekisi mitään. Esimerkiksi ihmismielessä ne on hyvin tärkeitä, kaikki kielellinen ajattelu ja kaikki tämmöinen. Mut mun mielestä on mahdollista puhua niin kuin siitä mielestä ilman niitä. Ainakin jollakin tasolla. Ei tämä nyt ihan tämmöinen absoluuttinen vastaus kyllä ole vähän suuntaan antava. Okei, kiitoksia uudestaan Pia Valtteri. Kiitos. Ja